mulle teemattu aihe kuin se, että miten esimerkiksi tarjoilu ja Riderin leveli Deepin niin vaihtelee niin kuin ulkomaille keikkaille sitä jotain vastaan. Ei mitään, tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Kiitos. No niin, aina. Mä havaitsin äsken sen makeen korrelaation tässä, että minä ja ystäväni Tremblang saadaan fyrkkaa siitä, että me dokataan tällä hetkellä. Mm-hmm. Ja sama silleen välillisesti pätee niin kuin teihin molempiin. Välillä pitää musisoida. Niin, että välillä pitää vähän musisoida, mutta sitten se on kuitenkin se, mitä aina venaan se, että pääsee kuosittaa. Ja nyt sen tää, koska kaikki tietää, kaikki mun TV-katsojat tietää ihan tasan tarkkaan, miltä näyttää suomalaisen rocktyöläisen arki suomalaisissa rockpaikoissa. Mikä on sit se... Se on molemmat työpaikka ja rockpaikka. Sehän ei oo kauhean hohdokasta. Niin nyt kun te olette molemmat käynyt ulkomailla, niin onko se... Ekstensiivisesti, niin onko se lähinnä se dokausbore niin kuin erilaista siellä? Silleen, että on Hannoverissa jossain Die Rockmeister nimisessä klubissa, niin onko se... Yhtään sen hohdokkaampaa. Tai Philadelphiassa vastaavaa. Ei, on se tenu ihan sama. Se niinku ympäristö on vähän erilaista, mutta sitten mulla on semmoinen hirveän huono puoli, mikä liittyy mun fysiikkaan rundeilla. Tää niinku adrenaliinin määrä, joka erittyy kroppaan keikkaa ennen ja keikan aikana, niin sikä sitä kovin kauan, että se lähtee pois. Ja se myös aikaan saa semmosen niinku jännän efektin, että mulla ei yleensä krapulaita laisinkaan. Mä pystyn dokaamaan 2 viikkoa putkeen tien päälle. Mulla ei yhtään paha ollut. Joka niin hybriksessä, ettei silleen niinku... En mä oikein tiedä. Mä mitenkään aamulla ollut riittää, eikä mitään tiedä silleen. Mä puhun sit tietysti illan menee jo 10 stopeja ja päällä on niinku huppelista ja juttelee tyhmiä. Mutta sit se on jännää, kun tulee studying back. Siis täällä on ihan hirveä tärnä. Kaikki niinku, kaikki adrenaliinit on niin kaukana, missä kaikki paine iskee sit päällä. Mutta onko se niin paljon eroa? Just. Tuo läppä ei mullakaan oikeastaan krapulaa ollut, mutta siis se on se väsymys, joka se niin kuin kostaa. Ja toi on kuitenkin tavallaan semmoista pikkasen fyysistä hommaa toi rumpalointi. Mm. Niin, että jos mä dokaan sen 2 viikkoa, niin että mä en nuku missään välissä, niin kyllä ei se onnistu. Kyllä nukkuu pitää. Näin on. Ehdottoman tärkeää. Ja jos dokaa koko ajan, niin ei kerkeä. Niin, no mut... Sen takia... Niin, koko aikaa, mutta sehän on, kun se pitää olla suhteessa. Ja mulla on sehän yksi näistä syistä, miksi mä oon itse valinnut itselleni sellaisen niin kuin jäykähkön roolin lavalla. Että mä oon tämmönen niin kuin pateettinen, goottilaisromanttinen esiintyjä, joka ei tarvitse kun nostaa käteen. Niin just. Ja naiset tulla kovaa. On kyllä huomannut. Se ei niin, loppupeleet ihan, ei se mikään... Niin puuttuu kyllä tehty Devilin rotmaisuus tossa. Niin. Sun lavapresentissä. Kela on mua hyppimässä. Ja... Vittu se olis äijä. Se olis niin siis. Karatepotkuja ja... Niin. Mulla on niin kovin kilpailut ja se on niin hyvin tuolla sitä, niin... Kaikki nää. Tänikään ei varmaan doka, kun se on tullut hyppiä niin paljon. Ei hyppi, mutta kyllä se on varmaan... Mutta se elehti. Se elehti paljon, joo. Elehti paljon, mulla on taas mennyt, että tulee reakattu niin paljon. Ei nyt niin paljon tupakoa. No ei mä nyt niin paljon. Mutta se on seurasta ainakin, että niinku paskikin kalimaistuu aivan mahtavaa, tietysti mahtavaa seura. Mm. Ja hieno paikka, missä sitä voi juoda. Että juomakulttuurillisesti, niin kyllä se totta kai yleensä paikallisen Belgiassa, kun käydään, niin kyllä siellä on näitä trappisti oluita, ne muut vedetään. Ja Saksa, Sveitsi, Itävalta, niin Jägermeister laulaa ja Portugalissa Superbock niminen ollut on mun mielestä aika ollut. Mikä se on Superbock? Se on melkein halvin bisse, mitä joo, niin on. Se on ihan hyvä. Sika. Joo, hyvä. Ja, mutta siinä on myös se vaara, minkä mä huomasin ennen ensimmäistä festivaalikeikkaa, että se on 5.8. Se voltti niin, että mä en todellakaan huomannut. Mä joo, niitä kuin 4 tölkkiä, sitten yhtäkkiä huomasikin olevan se niinku... Ne ei nyt, mut tietä vähän sillä niinku chipsi ennen vetoa. Vähän niinku mä nyt. Vähän niinku sä nyt. Niin. No miten... Mut niillä on noin niinku elegantti. Niin et ootkaan. Se puuttuu kaikki tää kyllä. Flair mulla. Niin, kuten todettiin, että se takahuone bore on kohtuullisen selvää joka ikiselle tämän ohjelman katsojalle, tai ylipäätään tämän kanavan katsojalle, koska Vallu on sen jo niin monta kertaa näyttänyt. Niin poikkeeko se meininki, sit kun ollaan tuolla niin kuin NS-isoilla areenoilla? Vai siis onko se ihan yhtä banaalia, ihan no, yhtä hassua? Takahuone on aina takahuone. Sama koppi se on ja samojen friendien kanssa siellä niinku... sen bissen juoda. Et tuotko se mitään niinku lisähohdokkuutta siihen? Sehän onhan se, jos saat uudesta paikkaa, niin kyllä se on vaikeampi vastustaa mennä tsekkaas ne uudet 500 hienoa yökerhoa, kun sitten taas jos saisit vaikka Puustellissa yötä, niin
se no, on ollut jo seitsemän kertaa, niin sä tiedät, mitä siellä on. Niin sitten baarikaatti on muutenkin aika silleen no, mut, niin, no, tarjonaltaan. Mä taas näen toinen päinvastoin omalla tavallaan. Mä kyllä taas niinku, se on se syy nyt, kun meillä alkaa tää Suomen rundi, että miksi me buukattiin vaan viikonloppuun. Että pääsee taas niinku puusteleihin ja Oulussa kumulukseen ja tikkailee sotausikkoa. Koska siitä on pitkä aikaa muun, mä koen valtavaa niinku nostalgiaa noista. Se meno on ihan eri. Ei se on niinku, ei kysy huonommasta tai parempaa.